ja tervetuloa takaisin seuraamaan Jusistoria. Se on pari kymmentä. Joo, tää oli Jussi. Ja nyt meillä on muuten valkoinen Jusikin tuo. Ja täältä saadaan tää vihreä Jusi takas, mikä me menetettiin aikaisemmin. Kiitos, kiitos. No tää se sit saman tien. Me jätän musta ja valkoisen viimeisimmäksi. Mitä? Aa, okei. Okay. On tuon veden pinta näkee vähän... Mikä vittu tää musiikki on? Saisinko me... Aa, okei, okay, kiitos. Tuossa on varmaan sit tuossa veden pinnassa joku semmonen animaatio tai semmonen joku jonkunnäköiset efektit, mikä niinku mitä tää emulaattori ei jossa, kun mä sit osaa käsitellä, niin se on sen takia tän näköinen sit on pinta. Noin. Herätys! Mikä toi on? Mikä toi on? Jos me nimeäisin osat edelleen, niin me on jättänyt sen osien nimeämisen kokonaan, koska me en keksi osille nimiä enää. Niin, jos me niin käyttäisin vielä sitä, että me nimeän osat, niin tämän osan nimi varmaan olisi mikä toi on, koska me en niin hoin sitä kaiken aikaa. Voitko hypätä? Kiitos. Siis miltä häiritsee? Mikä tuo on? Enkö näin jää selvittämään? Mä oon nyt kuunnellut, onko me missannut täältä mitään? Me vaan uiski ja polski menemme. Ennäköjä. Mikäs tää on? Haa. Di-di-di-di. Mä en tiedä miksi, mutta tosta tuli jotenkin mieleen se Duck Hunt, kun ne ampuu kun... Häh? Tulee se, kun se koira tulee sieltä, niin se pitää sitä sorsaa. Jos osuu siihen sorsaan, kun ampuu, niin... En oo muuten Duck Huntia kattanut pitkään aikaa. Siitä on vähän vaikea tehdä videota, kun minulla ei ole sellaista tapparilla, mitä pystyis tekee sitä. Mitäs kivaa tää löytyy? Ei mitään. Holy fuck! Oho, me vainas sen vesimelon. Mulla on tuommoinen. Me joskus olis skidinä silleen, miten tonne pääs? Taas me käytin sanaa skidi, eihän me yleensä tota edes käytä. Niin, sulla jäi joku, niin, mulla jäi joku juttu kesken. Näemme kyllä enää muuta. Voi juman kautta. Onkohan mulla joku varhais dementti ihan oikein? Tuntuu, että me emme meinaa muista niinku... Mitä me olemme sanoneet? Sit varsinkin kun me keskeytän itteni tässä ihan jatkuvasti näin mun kommentteja sun muille ja me ei jota tyhmää tässä kaiken aikaa. No yritän! No niin, kiitos. Ah, se onkin tommonen. Rahaa, kolikot. No, menee nyt ees hakemaan ne kerran sinne ne hakiluun. Niin, täällä on tämmönenkin. Ups. Ei mun pitää tota munaa heittää. Onks tää mitään? Ei. Tuossa. Aa, mistä se ilmestyi tuo? Tää en miettiä vaikka se olikin tuossa, mutta tuo veden pinta on tommoinen vaan. Big Blur. He lurks in the depths waiting to have you for lunch. Mitä?
Voi paska. Ei helvetti, niin tommonen. Mene pois. Ai nyt mie muista, miksi mie en tykkää tästä kentästä yhtään. Tuohon mie edes jää temppuilemaan. Mene pois! Mene se kilju kuin joku pien tyttö. No mikä se... Ai se syöt vettä. Kiitos. Mut ei kiitos, mie just sen kun kävin suussa. Hei, voitko mennä hitolle, kun me yritän tässä syödä melonia ja greippiä, vai mitä rypäleitä näytää? Eihän tuo greippiä nähnytkään, greippi on semmonen... Ties millainen. Mitä? Ihan osui sen silmiin, en sen suuhun. Jos tuo oli sit sitä silmäruokaa, miten niinku leikillisesti sanoo tuolla, niin... Mut tekis mie niinku vaan syvään niinku kaikki elämä, mikä tulee vastaan. Ei helvetti, siellä se on. Et me pääsin eroa tästä kentästä, koska mie en halu jäädä tähän niinku... Minusta tuntuu, että on silti pakko mennä niin kuin mahdollisimman tänne kentän loppuun saakka. Näyttää vähän, että minkälainen... Ah, tässä on loppu, jes! Nyt vaan kentän alku ja se on kaikki mahdollinen, mikä tulee vasta, niin pääsee vittuun tässä. Oh. Ja minulta ei voi nyt tällä hetkellä vähempää kiinnostaa, mitä se lasturi tulee näyttämään. Ja vaan haluan päästä eroon tästä kentästä. Hei, missä sen tommoinen? Kiitos! Kiitos erittäin paljon, että sinä nakkasit minut hitoilleen tuosta. Noniin. Huomatkaa sarkasmi. Come on, lopeta nyt tuo. Miks täällä on mitään missään? Mie en halu sinne niitten paskojen sotaan. Oliks täällä oikein pelkästään noita meloneita ja rypäleitä? Siis ei tää, ei voi olla todellista. Sitä minäkin. Vielä yksi päässää eroa tästä fakikentästä. Banaani, se saa luokella. Aa, kun mennään tästä! Kiitos. Kauanhan sit vihreät, jos se olikin hyötyä. Et päästy yhtä kokonaista kenttää läpi. Mut siis mä olin ihan varma, et mie en edes otunut sen suuhun, mie osuin sen fucking silmää. Vastaa logiikalle pitkät paskat näkee tässä pelistä asti. Niin muuten jos täysin, tää vaan myöhemmin muuten sit menee vaikeemmin. Koska? Koska sitten kun niin me haluu jokaisessa kentässä mennä siihen kolmoseen, mun pitää joka kentässä löytää kaksi niitä isoja sydämiä. Ei hemmet. Mut tää on onneksi tämmönen niinku suht lyhyt, että mie saan tän kyllä äkkiä alta pois. Siis mie vaan keskittyn niinku orakelle. No siis siihenkin pitäis keskittyä, mut mie vaan pitäis saa se kirinne tehty siinä. Mut sit niinku tuo Pokemon Crystal ja Final Fantasy Sokko, niin voi niihin sitten vähän keskittyä enemmän.
Mitä tässä sanot? Edelleen nuo uimisohjeet. Mihin se okei. Hyi, mitä noi on? Ei, tää on putki. Ei, tää on tämmönen veijari. Mitä me... Mistä nuo kolikot tuli? Mitä? Miks? Mitä? Okei, no, ihan sama. Sainpahan nyt sit kaks kolikkoa. No, ei oo meloneita ja ryppäläitä hirveästi kyllä nyt näkyy. Pitäisikö minun kenties odottaa? Herttinen sentään, mikä helvetti tuo on? Okei, tuo on vaan joku tommonen. Tuolla on rypäleet. Onks on niinku tummia rypäleet? Onks sellaisia se olemassa? Onks me oikees näyttyy? Tumman rypäle, kai sellaisia nyt on olemassa. Tää hiipiminen meni vituun, kun ne ovat tuolta. Ei me kerkeä millään. Ellei sit... Hei, ne saa taas tommoset. No sinne meni kolivu. Vitu mie niistä kolivusta välitä mitään. Taas on tuommoinen valkoinen tonttu mukana. Saadaan sit taas. Se vihriä josi takaa. Täälläkin on tummia rypäleitä. Oli tai ei, oli tai ei semmosia olemat, me kutsun noita tummiks rypäleiksi. Kyllähän minun pitäisi nyt se tiedä, kun mä oon kuitenkin ollut melkein... Kyllä mä oon niinku ollut ruokakaupassakin töissä. Kyllä minun tuo pitäisi tietää. Aina voi luottaa siihen, että meikäläinen on täys idiotiin. Tilanteesta tilanteesta. Oliks mun luutsenut? Ei. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Ai jaa, sit tänne ilmesty näin. Me inhoan näitä kuinka. Pääseks tänne? Pääsee. Mitäs tänne? Hei! Ups. Okei, okay, täällä on yksi checkpoint. Elikkä meillä on niinku jo lähellä loppua, niin tota... Kohta voi ruveta syömään ihan mitä heidän meillä tahansa. Miks tää nyt? Ei. Muuta kuin se reitti, mistä me tuli. No täällä on taas tämmönen ihme. Mikä ikinä onkaan. Sanoisin medusa, mut ei tai ihan ole. Siis mie en keksi mitään, mikä tuo voisi olla. Durr. Wow.
Pako! Tässä on. Mä täällä taas sitä. Mitä? Onks tää niinku... Joo, nyt mä kyllä sanon suoraan tolle vammalle, että haistakoon. Koska emme millään pysty niinku sitä juttua kantamaan ja että me voisin välttää että ne mennä mahdollisimman hitaasti. Siis eihän se vaan yksinkertaisesti on mahdollista. Ainakaan minun taitoon. Rokere. Banaani. Tuo on kaikki mikä tulee vaan vastaan, niin pistää naamari. Vesimeloni, banaani. Se on hyvä, että siellä oletat. Viis vielä. Oliko tää jotenkin lyhyen olonne tää kenttä? Mene nyt siitä. Rumeena. Au. Voitko mennä pois? Kiitos. Hei, omena. Taas. Nää on tää lemppari, nää omenas. Ei helvetti, kerkeenköhän mies vetää sitä? No katotaan. The deep wide ocean would not be an easy swim, but the Yoshis dove in. For the first time in their lives, the Yoshis swam to the ocean floor. After reaching the shore, the Yoshis found their story coming to a close. The page turned out the Yoshis couldn't help me. That's a game. Valley. What the league? Hey, who lift castle? Se oli vissi kaksi, joo. Ei hemmetti, niin on he käyttänyt ton. No ihan sama. Miehpä tässä kuuluu niinku mennä. Tänne. Ai ei vai. No, mennään sit tänne. Sanotte mitä sanotte, mutta minun mielestä tuo sanoo aina, että ei. Ootko Sami kuullut koskaan sellaisesta sanasta kuin ajoitus? No sinun ajoitukset on nimittäin niinku... ihan hatuosissa. Niin hyvää päivässä. Jätkää. Vittu kun en osaa niinku näkee tälle kyykkyliikkumista. Oi oi oi. Kerätään nyt sit nuo kolikot. En niinku tiedä, he meni niistä varmaan edelleenkään hyödy mitään. Pisteet.
Okei. Kiitos. Sainpa sitten avaimen. Okei, missä sitä nyt ollaan? Okei. Nyt ei oo Nyt ei oo periaatteessa mitään väliä, tota niin, että se on... Taas meidän niitä sydämiä niinku... kerätty yhtä vai ei. Onks täskin... Häh? Miten täällä on ykkönen? Vitu pilvi. Missä me nyt on? Sehän vei me talon. Ai niin, jota mun piti käydä hakea se fucking avain. Duh. Etkö oikeesti nähnyt tuolla? Ei hitto, tästä tulee taas ihan liian pitkä. Ihan liian pitkä tulee. No tuleepas. Älä väitä vastaan. Ei. Mä kyllä taisin tehdä ton vitsi jo aikaisemmin. Teinpäs. Oh fucking pilti, mene. Mene se niin. Ups! Mitäs nyt? Aha! Tuuraaja tuli paikalle. Ai jaa, se on... Miten me ei pystynyt syödä? No. Eihän tässä näkynyt, mutta siis niinku kuuluu. Ei! Oi vittu. En nyt vissiin hirveesti oo tuota kuluttanut tuota laskuria. Tai jos on, niin sit mehän on vain yksinkertaisesti huoman. Mie taas unohin tuossa saakelin valkoisen tontun. Kaikille kun tulee sylkeä tai jotain limaa kurkku, niin sit mennään tommoista ime murinasta puhelmiin. Tämä kaveri, minkä päällä meillä niinku ole. Voi jumakautta. Näyttää ihan meidän naapurin isännältä. Vaan pitää taas sinne kentän loppuun, että pääsee... Näyttää vaan tyyliin niinku tän koko hemmetin. Voi mennä nähdä mitään. Ei voi olla vielä loppu, koska me en sitä nelosta nähnyt missään. Sitä minä näkin. Mm.
En edes lähde yrittämään. Ah, okei. Okay. Varsinkin kun täällä on tämmönen. Okei, tossa on loppu. Nyt me voin käydä asioissa. Joo, tämmöinen kun muistaakseni käytiin läpi jo viime. Naurettavan yksinkertaista. Ja sit se meni heti niinku säällään. Oot sit tosissas. Voi jumalauta, se oot helen. Lää. No kiva, kun se niinku jäi tuohon just mun kohdalle, niin... Mitä kun siellä otat vaan niinku omista pommeista? Ai jaa, tonnekin tolleen. Oikees jätkä, mie vannot, jos se nyt delas, niin... Sitä minäkin. Joo, me arvasin, että tää ois pitänyt jättää toiselta, koska tää on jo 27 sapia. Tää jättää se kredittirollaaminen kokonaan pois, koska... Muuten tää kestää ihan liian pitkään. Tää endingin juttu on aina tää yksi ja sama läsnys. Periaatteessa me ei voi lopettaa tän tähänkin. Ensi kerran sitten taas niinku homman nimi on, että mennään eteenpäin ties missä. Sappa keittää sen moro.